Moi! Kuten mun naamasta varmaan näkee, niin tänään me koitetaan tehdä Katy Perryn Dark Horse-videosta tehty eka meikkilukki. Ja mä käytän tässä näitä Lumenen paletteita, tai tätä Lumenen palettia ja paria muuta tuotetta Lumenelta. Eli siis tämä on sponsoroitu Lumenelta. Mitä? Tämä on sponsoroitu by Lumene. Ja mä sain parit nämä paletit ja sitten on ripsivärin ja ton rajausvärin, joita mä käytän tässä niin Lumenelta. Ja niitä me käytetään. Haha! Joko tuli tarpeeksi monta kertaa. Joo. Ja tämä ei tosiaan ole ihan 100-prosenttinen kopio, koska mulla ei ole semmosia tuotteita kaikkea, mitä siltä olisi tarvinnut. Mutta mun mielestä oli jotenkin kiva tehdä, joten toivottavasti te tykkäätte tästä. Joo. Jos haluat nähdä, miten tämä tehdään, niin jatka katsomista. Joten mä sain Lumenelta silloin siihen Säädehtivä katse-sarjaan liittyen niin tämmöisen paletin, joka on Talvinen maisema numero 3. Ja mä mietin silloin, kun mä tän sain, että en mä käytä englanninkielisiä. En mä käytä sinistä luomiväriä oikeesti. Melkein ikinä. Joten mä mietin, että mitä mä voin tällä tehdä. Ja silloin justiinsakin tuli toi Katy Perryn video. Ja mä ajattelin, että no goddammit, mä teen sitten ton videon making, koska se näytti niin siistiltä. Ja joo, joten sitä me ollaan täällä tekemässä. Poistetaan luomi NYXin eyeshadow baseillä. Mä aina puhun pois täältä kamerasta, pahoittelen sitä. Mutta tämmöstä valkoista tahnaa pohjustetaan luomi. Sä voit käyttää mitä tahansa. Mä käytän tätä. Ja tää tosiaan pitää pohjustaa nyt sitten ihan kokonaan niin kuin tämä liikkuva luomi. Ja sit pitää mennä myös tänne kulmaluulle. Ja sit myös alaluomelle, koska sinnekin tulee. Ja ensimmäisenä me käytetään tätä kaikista kirkkaimman sinistä tästä. Eli siis tätä alanurkassa olevaa kaveria. Sitä tosiaan ihan koko tälle liikkuvalle luomelle. Ja sitten mä teen tämmöisellä kynäsiveltimellä vähän niin kuin tarkemmin tämän hännän, mikä tässä on. Eli siis mun täytyy omasta alaluomestani katsoa se suunta. Ja sit piirtää semmonen hännän tynkä tänne. Ja sit mä otan tätä tumman sinistä tästä. Ihan vaan sen takia, että tällä ilmeisesti erotellaan nyt sitten tuo, koska tännekin tulee luomiväriä. Niin pistetään ihan vähän tähän reunalle. Ja sitten mä vedän sitä hitusen alaspäin. En pistä mitään hirveitä määriä. Kunhan se on vaan hitusen tummempi. Sitten mä pistän tällä samalla siveltimellä vähän tätä sinistä tuohon päälle, että se häivyttyy kunnolla. Sitten mä otan häivytyssiveltimen ja otan tätä ylintä vaaleansinistä sävyä täältä. Vaikeeta näyttää tätä täältä. Ja sitä tulee ihan tosta luomivausta sitten kulmaluulle asti. Ja sit mä myös vähän häivyttelen tätä rajaa tästä, ettei se ole ihan niin vahva. Sit rajaukseen mä käytän tätä Lumenen vedenkestävää rajausväriä, mikä on tässä kynämuodossa. Tää on ainoa huono puoli siinä tässä on se, että tää kuivuu ihan sikanopeesti, kun yrittää tehdä tämmöstä. Niin se ei ole hyvä juttu, mutta muuten tää on tosi hyvä lineri. Ja aloitetaan tekemällä tosi ohuesti tuo raja tänne ripsityöhön. Noin. Ja sitten me mennään tämän luomivärin niin kuin mukaisesti ylös.
Sitten mä tuon sitä vähän täältä tänne alaskin. Yhdistän. Noin. Ja sitten tää keskiosio saa olla hitusen paksumpi. Koska toi hännän pitää olla lähinnä se ohuin asia. Ja sitten pitää tehdä sisänurkkaan niin kuin nenää vasten tämmönen pieni viiva. Sitten mä rajaan saman tien vähän sen tätä ala... Ottakaa se hetki. Tätä alaosioa. Näin. Ja sitten mä käyn tuolla rimmelin kajaalilla, eli tällä, mikä tää nyt oli, Scandalize Waterproof Gold Kajal. Niin mä käyn tällä koko tän alaluomen, alan sisäluomen. Ja sitten laitetaan ripsiväriä. Ja siihen mä käytän tätä Lumenen Volume Mask Black Crystal. Eli siis tää on Black Crystal Mascara. Tässä on niitä kristallihippuja. Me pistetään alaluomelle kultasta. Ja koska tossa paletissa ei ole kultasta, niin mä joudun käyttämään tätä Half-Baked Eyeshadow. Half-Baked luomiväriä Naked-paletista. Ja sitä nyt sitten tulee ihan tähän alapuolelle. Tämän rajauksenkin alapuolelle. Ja mä pistän sitä vielä menee nyt vaikka tonne itse tämän mustan rajauksen alle ihan tänne asti. Ja ihan kunnolla tähän. Niin sanottuu silmäpussiinkin vielä. Ihan koko pitkin tätä matkaa. Toivottavasti ne nyt näkyy jotenkin hyvin. Ehkä, maybe. Joo. Siellä on nyt kultaista. Noin. Ja sitten nämä kuviot. Tai tässä toisessa silmässä tämä kuvio on jotain semmoista, mitä mä en pysty käsittämään enkä selittämään. Joten... Mä toivon, että te pystytte vaan kattoon, että miten mä teen. Ja sen jälkeen tekeen perässä. Kannattaa ottaa kuva ja katsoa sitä samalla kun tekee. Koska se on parhaiten, miten tää onnistuu. Ja mä nyt näytän peräkkäin molemmat silmät. Enkä selitä, mä vaan teen. Joten, sori. Mä otan nyt ensin mustaa luomiväriä, että mä saan edes jotenkin hahmoteltua, että miten toi symboli menee. Mutta siis ihan... Vapaalla kädelläkin voi tehdä, jos haluaa. Ja muistakaa, että tämä on peilikuva tästä, kun mä oon ottanut tämän videosta. Joten se on oikeasti oikeassa silmässä se isompi kuvia ja vasemmassa silmässä se pelkkä lineri siellä alla. Ja tää olisi suurin piirtein sitten tässä, niinku tän silmämeikin kannalta. Mä pistin noi tekoripset, mut ne nyt ei oo mikään erikoiset, plus mä en tiedä ollenkaan niiden nimeä, joten mun on vähän vaikea kertoa, että
että mitkä ne oli. Ja tota, ne sais olla ehkä vielä näyttävämmät, mutta mulla ei nyt tähän hätään ole. Sitten sitä kultasta voisi pistää ihan hitusen tonne sisänurkkaan tälle puolelle. Tai mun muistaakseni sitä oli jossain tässä kohti. Mut se oli enemmän semmoista glitteristä, joten mulla ei ole nyt sitäkään, niin joudutaan käyttämään tätä samaa. Tämä on vähän tämmönen inspiroitunut versio siitä. Ja sit mä pistän vielä huulipunaa, ja tää on tää Mäkin Cream Sheen Pure Zen sävy, joten käytetään sitä. Ja tää olisi nyt sitten tässä. Eli siis mun loppunaama, mitä mulla on. Eli käytin L'Orealin True Match meikkivoidetta sävyssä N1 Ivory. Ja sitten mun puuterina on The Body Shopin All in One Face Base numero 02. Poskivuna Body Shopin All in One Cheek Color numerossa 03. Ja aurinkopuuterina oli Hoola Benefitiltä. Ja sitten korostusvärinä on Mäkin Mineralized Skin Finish Lightscape-sävy. Ja joo. Tää nyt ei tosiaan ole ihan silleen niin kuin 100% kopio tästä meikistä, koska mulla ei todellakaan ole sen tyylisiä kaikkia tavaroita, joten sori siitä, mutta tää nyt oli kova yritys käyttää tätä Lumenen palettia. Ja mä toivon, että se oikeesti näyttää jotain sinne päin. Ja toivottavasti tästä oli hyötyä. Tästä voi ottaa pois kamaa, tästä voi laittaa lisää, jos tykkää. Ja niin kun, totta kai tätä voisi käyttää juhlissa, jos vaan ottais nää lisää härpäkkeet täältä alaluomilta pois. Ja ripset sä vois olla vahvemmat, jos haluaa, tai jotain semmoista. Yes. Mutta ei me mitään. Kiitos kun katsoit, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Ai niin, piti tässä mieleen ilmoittaa, että mulla on tulossa sitten semmonen tutoriaali noista kevään meikkitrendistä, mistä mä eniten tykkään meikeillä, mitä mä oon saanut Cosmopolitanin kautta. Kerron ne merkit sitten, kun kerron, kun saan ne ja osaan näin. Mut joo, niin semmonen video on tulossa, joten odotelkaa sitä. Siis että stay tuned. Mitä se on suomeksi? Siis pysykää kuulolla. Mä olen niin hyvä näissä. Joo. Mutta see ya!